Morjestava kaikille, se on Garke täällä. Tänään mulla olisi teille uutta Fortnite-uutisvideota. Ja jos te katsotte tuosta pallosta tonne vasemmalle puolelle, niin te näette tommosen pilvijutun, joka on lähestymässä tätä mappia. Ja tän pitäisi myöskin olla tämmönen meidän uusi lumimyrsky joku juttu. Eli toi tosiaankin ilmestyi eilen yöllä tonne niinku horisonttiin. Ja nyt se näyttäisi, että se olisi myöskin lähestynyt tätä mappia tän edellisen tai niinku nyt tän päivän aikana. Ja myöskin jos me katsotaan, että mistä suunnasta nimenomaan toi on tulossa. Toi on tulossa niinku etelästä, joka niinku on vähän jännä, että niinku tämmönen niinku lumijuttu tulisi etelästä. Mutta toi juttu tossa noin, toi sateenvarjo tai mikä laskuvarjo, ei ehkä ihan sateenvarjo. Laskuvarjo kuitenkin, tänne on tulossa joku vihollinen näköjä kanssa. Niin tänne on tulossa itse asiassa aika paljon näitä tyyppejä. Mä en usko, niinku, mitä ihmettä niinku flushiin tulee näin paljon äijää, niinku, ei mun aikoina kyllä. Mut kuitenkin, niin se näyttäisi niinku, että toi Aimiskin justiinsa olisi tullut tuolta tavallaan mahdollisesti tätä koko stormia pakoon. Mä tuun kanssa niin justia tähän näin vähän sen enemmän hetken kuluttua. Jos te katsoitte ton mun eilisen videon, niin varmaan... Okei, kiitti ilmaisista. Tässä on joku toinenkin ja ihan viekussa. Niin tosiaan eilen tein videon tästä näin, että meille on tulossa tämmönen jouluteema tästä meidän seuraavasta seasonista. Ja nyt niinku kirjaimellisesti yksi päivä sen jälkeen meille tulee tonne horisonttiin niinku tämmöstä jotain lumimyrskyn näköistä juttua. Katsotaan niinku tossa noin vielä, nyt toi stormi lähtee tulemaan, niin tota ei näy enää niin hirveän hyvin. Mutta onko se niinku toi sattuma, että niinku toi Aimiskini, jolla niinku on just tätä lumijuttua ympäriinsä sitä itteensä, niin nyt te heti sen jälkeen sitten meille kanssa, niinku tossa noin näette, ton varjon, meillä tulee joku tommonen lumimyrsky. Ja me tosiaan alunperin niinku ajateltiin, että se... Pystynköhän mä hyppäämään tosta noin? Alunperin niinku ajateltiin, että toi Aimiskini tuli ehkä mahdollisesti tulevaisuudesta, mutta nyt se näyttää ehkä, että se Aimiskini tavallaan... ihan tossa toisella puolella. Se Aimiskini olisi tavallaan niinku tullut pakoon tota lumimyrskyä tossa noin, ja mä niinku... Tässä on kaksi äijää. Missä niinku tää kaveri on? Niinku, siis mistä lähtien oikeesti tänne on tullut näin sikana äijää? Se on tossa päällä. Okei, mennään tähän taakse. Tossa se on. Älä jää. Okei, hyvä. Ja siitä... Sillä oli myös kari. Noniin. Let's go. Vähän niin tämmönen intensiivinen aloitus taas. Anyways, kuitenkin, niin pistäkää myös tykkäys tälle videolle, jos ootte innoissaan tästä meidän tulevasta niinku jouluteemasta, mikä tähän peliin nyt pitäisi olla tää seuraava seasoni tosiaankin olemaan. Mä kyllä otan ton AK, tai mikä niinku normaali ARN tosta. Ihan vaan, koska mä en luota mun aimiin nyt ihan tarpeeksi paljon. Myöskin, jos te muistatte ton meteoriitin, joka meillä silloin oli tossa season 3, näyttäkää se vähän se tossa ruudulla kuvaa, niin meillä alunperin silloin kanssa se näkyy tosi pienellä tuolla taivaalla. Tyypit oli silleen niinku, että mikä tää nyt oikein tässä näin on. Sitten kun tää seasoni tossa noin eteni, niin myöskin toi meteoriitti tavallaan niinku siitä lähesty, ja se nimenomaan tuli season 3 lopussa, nyt tää tulee season 6 lopussa. Ja totta kai sitten se meteoriitti kanssa niinku tyrmäs sitten tähän mappiin ja meille tuli niinku toi just divotti ja kaikkea tämmös näin. Niin tää on aika mielenkiintoinen tommonen havainto kyllä ehdottomasti. Ja niinku mä sanoin, niin se näyttää myöskin koko ajan lähenevän toista myöskin. Oho! Huutaa! Mentiin tähän uuteen matsiin, kun kuolin tuossa äskeisessä ja mä haluan saada sen pahuksen voiton. Täältä on äijä kanssa on haulikko, mutta mä voin vaikea vaikka vannoa, että mulla on parempi haulikko kuin sillä. Toisaalta, riittääkö taidot? No niin, riitti ne ehkä justiinsa Osu, osu, osu! Okei, hyvä. Mulla puolella on vieläkin yksi ja tuolla on selkeästi kanssa yksi. Ai, oi, oi! Se vissiin vähän se karkas. Älä missään näitä. Okei, hyvä. Toi ei ollut se äijä vielä. Toi joo. Let's go. Let's go, boy! Mitä ihmettä?
huutikset! Näitä vihuja vaan tulee! Niin kuin mä olin sanomassa, niin tässä on tosiaan aika paljon tämmöistä samanlaista kaavaa, ainakin mun mielestä, että tosiaan meille tulee niinku se meteoriitti tonne taivaalle silloin niinku pari seasonia sitten, sitten meille tulee niinku just noita riftejä, sitä salamointia tuolta taivaalta, ja nyt meillä on ainakin, mikä mun mielestä näyttää tosiaan lumimyrskyltä. Pistäkää myös näin kommentteihin, mitä mieltä ootte, että miltä tää näyttää teidän mielestä, jos ei joltain tulevalta lumimyrskyltä, mutta se koko ajan tosiaan on vähän se myöskin isontumassa toissa noin pikkuhiljaa. Myöskin meillä oli silloin season 3 loppupuolella tää meteori sade tässä näin. Eli onko se mahdollista, että meille alkaa jotain niinku rakeita satamaan? Ehkä ei ihan, mutta kuitenkin kanssa meillä oli tosiaan semmonenkin juttu siinä pari päivää, se tuossa base ja kaikkea tämmöistä, mikä oikeasti oli aika siistiä. Oi joi, tässä on muuten kaksi äijä. Mä en kyllä niin sammu tota noin, koska tää ei ihan saletisti näki, mutta tai sitten ei. Okei. Okay. Tarvitaan noin minit. Okei. Okay. Pistää tämmönen pikkunen. Oispa tuolla ollut jotain muuta materiaalia kuin vaan ainoastaan tätä puuta, mutta ei siinä mitään. Yksi tämmönen juttu kanssa, mikä mulla oli mielessä, ja varmastikaan en oo myöskään ainoa tässä näin, oli, että mitä jos tää on meidän tämmösen uuden ison tarinan niinku aloitus? Koska tosiaan tää kuution juttu tästä näin, se alkoi alun perin sillä raketilla niinku just tässä season 3 lopussa, ja se nyt on tullut täysin päätökseen. Eli se tosiaan niin kuin oli kokonaan tätä Fortnite Mersin niin kuin valmistelua aika lailla. Tuolla justiinsa koitettiin vähän se ampuu mua. Niin, että nyt kun tää tarina on tästä loppunut, niin totta kai Fortnite varmasti haluaa niin kuin uutta tämmöistä tarinaa kanssa tehdä. Niin voisiko tää olla se meidän upo uuden ison tarinan alku? Niin kuin tää lumimyrsky ja sitten myös niin kuin totta kai tää Aimiskini. Pistäkää ihmeessä, mitä mieltä ootte, jos teillä on jotain tämmöisiä teorioita tai muuta jotain mielenkiintoista. On tuolla tosiaan tapellaan. Vitsi, mä en halua, että toi yksi tulee kyllä mua sniputtamaan. Se ei ois kovin mukava. Koitetaan vähän se liikkuu tässä näin. Pelottaa vähän sen toi äijä tuolta. Okei, mä syttiin se sieltä pari kertaa. Vähän pelottelulaukauksia. Mäkin, kuulikohan toi mua? No vissiin kuuli. Mutta vissiin pistää kanssa niin tota damagea tohon noin jonkin verran. Okei. Okay. Mä en haluisi ihan hirveästi tästä stormista damagea ottaa, vaikka itse asiassa mulla onkin tosi hyvin tätä niinku just tää medaria sun muuta. Se kuitenkaan ikinä ei oo kovin kiva tapella tälleen niinku täällä stormissa. Kuten varmaan tiedätte. Myöskin tätä materiaalia palo suhteellisen paljon. Mun pitää kyllä koittaa päästä tästä vähän se tänne ylöspäin. Okei, hyvä, se kuoli. Oliko siellä meille Chugi tossa? Oha, siinä. Kova äijä. Kiitos tästä näin, toveri. Kanssa vähän parempaa tommosta. No niin, okei, let's go! Oi oi, oispa muuten ollut materiaalia kanssa. Toi vissiin pamauttaa metsästä alas. Okei, tää muuten ei menny hyvin, että meillä ei ole yhtään materiaalia. Voi pahus. Me ollaan top 10. Mun on pakko meltata toi äijä, tietenkin se puskee. Se vissiin hukkas mut tosta noin. Okei, hyvä. Mulla on selkeästi enemmän HP:ta kuin sillä, mutta se, että jos niin... Oi joi, se muuten... Oliks toi hunttari, millä se pamautti mua? Olispa sillä jotain shieldia materiaalin lisäksi. Joku klaikas mun päälle justiinsa. Tai ainakin suhteellisen lähelle. Taisi olla mahdollisesti toi. Mä osuin siellä aika hyvin, aika komeasti. Vaikin tässä sanoinkin. Okei. Okay. Otti falling damage, ihan hyvä. Huhhuh, okei. Okay. Mä uskon, että se pitäisi tulla tosta takaisinpäin. Mitä toi ei sampuu tuolta mun takaa? Tää ei kyllä kuule mitään, kun...
se vaan pistää tolla noin menemään. Mitä? Mihin mun aimassisti meni? Joo, vissi! Kiva niinku tämmönen. Apua. Älä ainakaan nyt sille jää. Apua. Noniin. Satiparimini, ei ihan hirveesti. Extra materiaalit taas jälleen kerran. Ois tietenkin ollut ihan kivat. 3 vihua. On kyllä pakko koittaa katsoa paljon tässä on matskuu. Okei. Minkä ihmeen takia tässä on vihollinen? Tää muuten kuoli falling damage. Ei kuollut. Okei, missäköhän se yksi äijä on? Toi kyllä hiilaa tos kans. Okei, siis saatiin selville. Missä se yksi äijä on? Ei näin, eikä! Come on! Vitsi, mä ajattelin, että se oli useammalla kuin yhdellä kiinni. 50 HP:tä. Ja sit se jäi tohon noi. Toivottavasti kuitenkin ei tykkäsitte tästä videosta. Täällä oli ihan säärävää HP:tä. Sillä oli hirveet lowgroundit. Mä olisin voittanut ton melko varmana. Ai ai, taisi olla parhaassa asemassa. Jos en olisiko ollut falling damage, mutta hei, minkäs teette. Pistäkää myös teille tykkäys niin tälle videolle, jos tykkäsitte. Vähän niin tämmöstä erityyppistä uutisvideota jälleen kerran tämmöstä vähän live-kommentoinnin muodossa. Mutta Lumimyrsky tosiaankin on tästä näin pikkuhiljaa tähän Fortnite-mappiin nytten lähestymässä. Saa nähdä, että niin kuin, onko se huomenna taas sitten isompi, kuinka nopeasti se oikeasti tulee. Mutta viimeinen aikana se alun perin spotattiin. Pistäkää nyt tosiaan ajatuksia noihin kommentteihin. Ja kiitos teille tosi paljon kaikille, ketä tämän videon katto. Mukavaa, että katsoitte. Ja näkyy ensi kerralla. Moikka!